Päin näkö. Päin näkö. Tervetuloa Päin näköä joulukuun jakson pariin. Me ollaan nyt Iisakin keittiössä, mutta nyt ei ole mitään keittiövehkeitä. Mitäs meillä on? Onko tää keittiövehkeitä? No, sitä voidaan hyödyntää ehkä joissakin tilanteissa, toki kyllä keittiössä, mutta ei se varsinaisesti ole vaan. Tämä on HomePod Mini älykaiutin. HomePod Mini älykaiutin on siis keittiön pöydällä. Kyllä. Jos mä sitä katon, se on siis niinku appelsiinin kokoinen ja tässä on niinku päällä toista. Tämmönen niinku se sanoo toista. Siinä ei ole sitä appelsiinin kuorta, siinä on semmoinen niinku vähän niinku puhelimen tuntunen semmoinen. Onko siinä näyttö vai mitä siinä on siinä päällä? Siinä on kosketuspinta. Kyllä siinä varmaan näkyykin jotakin, mutta siinä on kosketuspinta ja siinä on voiceover, minkä kanssa sitten puhuu myöskin ne asiat, mitkä siinä sen laitteen päällä on. Eli se, mikä tässä nyt on uutta ja erikoista, on se, että ollaan pitkään varmaan jossakin vanhemmassa Päin näköä jaksossakin sanottu, että mikään älykaiutin ei tule Suomea. Niin tämä tilanne muuttuu nyt tämän vuoden syyskuussa, kun HomePod älykaiuttimiin tuli HomePod OS 16 käyttöjärjestelmäversio, jossa on tuki suomen kielelle. Eli meillä on älykaiuttimessa Siri puheavustaja, joka ymmärtää ja puhuu suomea. Hei Siri, sää. Tällä hetkellä on pilvistä ja lämpötila on -4 astetta. Luvassa on lumisadetta, joka alkaa tänä iltana. Tämän päivän ylin lämpötila on -2 astetta ja alin -7 astetta. Olipas pitkät tarinat. Kyllä. No mites kun tämmöisen HomePodin hommaa, niin ensinnäkin mistä näitä saa ja miten se niin otetaan käyttöön, mitä pitää olla, jotta sä voit omistaa tuommoisen. Pitääkö sulla olla iPhone? Ei välttämättä iPhone, mutta joku Apple-laite pitää olla. iPhone, iPad tai Mac-tietokone. Ja sitten sä voit vaan mennä kauppaan ja ostaa tommosen. Kyllä, ja sitten sä avaat siinä Apple-laitteessa tämmöisen Koti-nimisen sovelluksen, johon tämä HomePod lisätään. Ja näitä ei saa virallisesti niin kuin Suomen tekniikkakaupoista, niin kuin Gigantista tai verkkokaupasta. Niitä kyllä pystyy esimerkiksi eBaystä, joka on tämmöinen kansainvälinen huutokauppapaikka ikään kuin, niin niitä pystyy sieltä ostamaan. Ja on joitakin muitakin, ainakin tämmöinen kuin ProShop on semmoinen verkkokauppa, joka näitä myy ja tuo Suomeenkin. Mutta koska tässä nyt on se suomen kielen tuki, niin voisi kuvitella, että tämä HomePod Mini ehkä jossakin vaiheessa tulee myyntiin Suomeen. Tai sitten kun on huhuja, että tähän HomePod-tuotesarjaan on ensi vuoden aikana tulossa uusia tuotteita, niin ehkä ne sitten on täälläkin saatavana helpommin. No mihin tuommoista HomePodia sitten käytetään? Mitä sä teet sillä? Miksi se on sun keittiössä? No se on mun keittiössä siksi, että mä voin kuunnella sillä asioita. Eli kyllä mä enimmäkseen itse käytän sitä kaiuttimena. Eli se käyttää tämmöistä niin sanottua AirPlay-tekniikkaa, mikä tarkoittaa sitä, että jos meillä joku asia soi iPhoneissa tai iPadissa, se voi olla ihan mikä tahansa asia. Sen ei tarvitse olla musiikkia, se voi olla Spotifysta, se voi olla Yle Areenan ihan TV-lähetystä, se voi olla mikä tahansa muu suoratoistopalvelu, Pratsam-kirja tai näin poispäin. Niin me voidaan siirtää se ääni vaikka sieltä puhelimesta siihen HomePod-kaiuttimeen tai useampankin niistä. Mulla on näitä 4 itselläni yhteensä ympäri kämppää. Niin, eli sulla soi sama asia sitten joka huoneessa, niinkö? Kyllä. Ja tätä voitaisiin esitelläkin, eli yksi semmoinen kätevä toiminto tässä on se, että jos iPhoneissa soi joku asia ja me viedään puhelin sen HomePod älykaiuttimen lähelle, niin se toistettava asia siirtyy automaattisesti sitten siihen kaiuttimeen. Eli kun nyt soi puhelimessa, näin. Ja nyt se tulee HomePodista. Oho, onpa siinä, kun ottaa huomioon, että se on kuitenkin vaan tuollainen niinku appelsiinin kokoinen pallo toi HomePodi, niin tässä kun istuu vieressä, niin aika massiivinen soundi, ollakseen noin pieni asia toi. Kyllä. Niin silleen miellyttävä tommonen, passojakin tulee, mutta ei liikaa. Kyllä. Ja sitten vein uudestaan lähelle HomePodia, niin se otti sen takaisin puhelimeen.
Niin, eli sä voit käydä hakemassa musiikkisi mukaasi, kun lähdet kotoa. Kyllä. Okei. Okay. Ja sitten muutenkin niin kuin Sirin käyttöä erilaisiin asioihin voidaan vaikkapa lukea uusin tekstiviesti. Hei Siri, lue uusin viesti. Sinulla on tuoreita viestejä lähettäjältä Johanna. Johanna sanoi moi. Tehdäänkö tänään päin näköjä? Haluatko vastata? Kyllä. Mitä haluat sanoa vastaanottajalle Johanna? Moi, huutomerkki. Kyllä, tehdään, piste. Viestissäsi lukee näin. Moi. Kyllä tehdään. Haluatko muuttaa sitä vai lähettää sen? Lähetä. Se on lähetetty. Eli näin. Luettiin sulta tullut tekstiviesti ja vastattiin siihen. Ja huomiona siis, että tämä oli ikään kuin saneltu tekstiviesti, eli tämä tuli sulle nyt tekstimuodossa. Niin, eli nyt jos olisi vaikka kädet jossakin taikinassa ja tulisi viestejä, ne voisi niin kuin siinä samalla. Kyllä, just näin. Ja sitten voidaan vaikka tehdä ajastin. Hei Siri, ajastin 5 sekuntia. 5 sekuntia alkaa nyt. Onpas pitkä. Hei Siri, pysäytä. Eli kaikkea tällaista me voidaan luoda muistutuksia, ja kätevää siinä on se, että silloin ne muistutukset tulee puhelimeen. Eli jos on just vaikka edellä kuvatut tilanneet, ei just sillä hetkellä ole pääsyä puhelimeen, niin me voidaan sitten sanoa HomePodin Sirille, että luo muistutus jostakin asiasta. Sullakin on näitä, mihin sä käytät niitä? No aika lailla samaa. Mulla on oikeastaan ehkä yksi isoimpia asioita, mihin mä käytän musiikin kuuntelun. Tai oikeastaan mä oon suuri saippuasarjojen kuluttaja, niin kuin kaikki ehkä tietää, tai jotka ei tiedä nyt tietää, koska se on nyt ollut radiossa, niin se ei ole salaisuus. Niin mä laitan iPadiin pyörimään tyyli jotkut salatut elämät, ja sit mä heitän sen äänen, kun eihän mä näe siitä näytöstä, mulla on aivan sama, mitä siinä kuvassa on. Mä haluan kuulla sen joka paikassa, niin mä laitan sen äänen vaan sitten HomePodeihin. Kyllä. Ympäri kämppää. Ja toinen asia, mä lähden aamulla töihin, mulla on ihan jäätävä kiire, mä oon laskenut mun puhelimen johonkin, siitä kaikille vaatesuunnittelulle vinkki, tehkää nyt ihmiset semmosia vaatteita naisille, missä on puhelimen mentäviä taskuja, mä laitan sen puhelimen johonkin pöydälle, sit mä unohdan, että mille pöydälle, niin sit mä voin Sirillä hakea sitä puhelinta. Kyllä, eli sanot siis HomePodin Sirille, vaikka teet siitä puhelin, niin Joo. sitten se antaa äänimerkin sen jälkeen. Niin, siitä tulee ääni. Joo, siis puhelimesta. Se on kätevää. Se on kätevää. Ja sitten, no, mä en ole kokeillut ikinä, koska mulla ei ole tyyli joku valkoinen keppi hukkunut ikinä kotona, mutta voisikohan... Joo, eli silloin toki tarvitaan tämmöinen AirTag. Ollaan puhuttu ainakin noista tileseista, tämmöisistä niin kuin, tämmöistä pienistä esineisiin kiinni laitettavista asioista, mitkä pystyy antamaan äänimerkkejä. Hei Siri, missä on keppi? Valitan, en pysty löytämään ihmisiä täällä. Aha. Hänen mielestään keppi on siis ihminen, joten se ei, mutta siis tileseista on, mä tykkään, että AirTageista ehkä ei ole puhuttu. Eli se on Applen vähän niin kuin vastaavuus, eli jos meillä on AirTag, niin se pystyy antamaan itsestään äänimerkin, ja sen voi sitten kiinnittää johonkin asiaan. No, mitäs muuta tuolla Sirillä voisi tehdä tai HomePodilla? Pystyykö sillä kuuntelemaan radiota? No pystyy kyllä, eli sen lisäksi, että voidaan niin kuin sen puhelimen kautta, niin me voidaan kyllä myöskin suoraan sillä kaiuttimella käynnistää toistettavia asioita. Eikö niin, että sulla on Apple Music suoratoistopalvelu, tai ainakin oli jossain kohtaa? Niin, on. Niin kokeilit sä kuinka paljon sitä? Eli silloin me voidaan niin pyytää HomePodia soittamaan tiettyä kappaletta, mutta se ainakin tällä hetkellä edellyttää nimenomaan, että käytetään Apple Music-palvelua. Mutta muutakin me voidaan joitakin radiokanavia ainakin. Hei Siri, toista Radio Nostalgia. Hei Siri, pysäytä. Sehän toimi hienosti. No osaako toi sitten esimerkiksi kun puhelimessa on niitä semmoisia pikakomentoja, millä voi tehdä asioita, niin pystyykö tällä HomePodilla käyttämään niitä pikakomentoja? Kyllä pystyy. Eli mulla on itselläni semmoinen pikakomento, joka lähettää tietyn sisältöisen viestin tiettyyn numeroon, kun haluan tilata aamulla kuljetuspalvelukyydin. Ja silloin voin sanoa, että tilaa kyyti kotoa töihin tai jotakin vastaavaa, niin kyllä se senkin pystyy tekemään. Eli silloinhan tämmöisellä puhelimen pikakomennot-sovelluksella luodaan sellainen pikakomento, joka tekee tämän tempun, ja sitten sille luodaan joku ikään kuin
lause, joka sitten suorittaa sen pikakomennon. No, mikä on omituisinta, mitä sä oot Sirillä tehnyt? Mitähän se voisi olla? Mä en ole varmaan mitään kauhean omituista sille kyllä tehnyt. Ootko sinä? No, mä oon ehkä tyyliin kokeillut kaikkea, että mitä se sanoo, jos mä sanon vaikka, että hei Siri, kerro vitsi. Mutta ei se kerro mulle, koska se on sun, tai ehkä se ei joudu siitä. Totta kai se kertoo. Hei Siri, kerro vitsi. Koira sanoi toiselle, tiesitkö, että 99,9% koirista ei osaa laskea. Onneksi kuulun siihen 10%, joka osaa. No niin! Tällaisia. Sitten mä oon joskus pyytänyt jotain iltasatuja tai tämmöistä. Musta Sirillä oli aika semmoinen hauska joku iltasatu, mikä oli semmoista tilastotiedettä. Sitten kun se pari minuuttia sitä paukutti, niin melkein tuli uni siinä kuunnellessa. Jotain tällaisia mä oon kokeillut. Mä oon hyvin semmoinen, mä leikin tommosten kanssa aika paljon. Juu. Kaikkea pitää kokeilla. Kyllä. Osaako toi kääntää muuten kieliä, niin kuin Google osaa? Minusta suomeksi ei osaa, ainakaan vielä. Hei Siri, miten sanotaan hyvää huomenta espanjaksi? En voi vielä kääntää suomesta. Mutta se sanoo vielä. Niin, kyllä. Kyllä se voisi hyvinkin tulla siihen. Joo. Kyllä näillä voi tehdä kaikenlaista. Hyödyllistä ja hauskaa. Joo. Hei Siri, hyvää joulua. Joko olet kirjoittanut joulupukille? Minä voin auttaa. Kätevää. En kyllä oo. Ehkä pitää pyytää Sililtä apua siinäkin hommassa. No, mutta ennen kuin lähdetään kirjoittamaan joulupukille, ehkä voitaisiin joulupukilla toivoa muutama HomePodi. Kyllä. Mitähän näiden hinnat on nykyään? Tai niin kuin silleen, että paljon siitä pitää maksaa, jos se pitää jonkun palvelun kautta tilata tai ProShopin kautta tilata tai miten? Se on jotain suunnilleen 120 €. Mä en tiedä, mä itse tilasin omani sieltä eBaystä, niin niissähän saattoi ehkä olla vähän alennustakin. Mutta mä muistaakseni toimituksineen päivineen, niin noin 130 per kappale se oli. Jotain sitä luokkaa. All right. No, olisiko vielä jotakin, mitä halutaan kokeilla? Tai... No ehkä se, mikä piti sanoa, kun mitä kaikkea voi tehdä, niin tällä voidaan myös soittaa puheluita. Ja silloin se käyttää nimenomaan sen HomePodin mikkiä. Eli jos on just vaikka kädet taikinassa ja pitää pystyä soittamaan jollekulle, niin se voidaan tehdä. Toki se edellyttää sitä, että se puhelin on samassa talossa tai niin kuin näin. Että se kyllä käyttää puhelinta tietenkin siihen puhelun soittamiseen sinänsä, mutta äänet tulee HomePodista ja se käyttää myöskin HomePodin mikkiä, jolloin voidaan sitten puhua siinä. Tai vaikka jos jollakin isommalla porukalla haluaa soittaa jollekulle ja sitten kaikki kuuluu ja kaikki kuulee, mitä vastapuoli sanoo, niin siihenkin tätä pystyy käyttämään. Eli tämä on kyllä varsin monikäyttöinen ja lämpimästi suosittelen kaikille, joilla on Apple-laite jo valmiiksi käytössä, niin tämä on kyllä mukava systeemi. Se on mukava systeemi. Mietin tässä ihan niin tulevaisuuden näkymää, kun tämmöistä tekniikkaa on olemassa ja kaikkia pikakomentojakin voisi tehdä jo, niin ei semmoista nyt ole, mutta olisipa hienoa, jos voisikin esimerkiksi pyytää sitä lukemaan vaikka Pratsamista jotain äänikirjaa suoraan. Se olisi kätevää. Aina voi haaveilla. Ehkä mä kirjoitan siitä joulupukille. Niin, tai pyytää tilaamaan sun lempihampurilaisen mäkkäristä. Mä ajattelin, että sä kuitenkin sanoit jotakin sellaista. No, en sanonut, mutta joo, toi on parempi vielä. Mutta jäädään odottamaan, mitä tulevaisuus tullessaan ja sitten luvataan palata asiaan sitten, kun pystytään tilaamaan hampurilainen HomePodilla. Joo, ja muuten palataan asiaan varmaan sitten tammikuussa. Kyllä. Ei muuta kuin hyvää joulua kaikille.